UV-spektrofotometri. Spektrofotometrin toiminta perustuu Lambert-Beerin lakiin, jonka mukaan absorbanssi on yhtä kuin molaarinen absorptiokerroin kertaa valon kulkema matka näytteessä kertaa absorboivan aineen konsentraatio. Huomataan, että absorbanssi on suoraan verrannollinen konsentraatioon. Absorbanssi saadaan myös ottamalla negatiivinen kymmenkantainen logaritmi transmittanssista. Transmittanssi taas tarkoittaa näytteen läpäisseen ja siihen tulevan valon intensiteettien suhdetta. Laite mittaa intensiteetit ja laskee näiden avulla absorbanssin. Näytteen konsentraation selvittämiseksi luodaan standardisuora mittaamalla ensin tutkittavan aineen absorbanssit tunnetuilla pitoisuuksilla. Eli kerrotaan laitteelle standardinäytteiden konsentraatiot, laite mittaa intensiteetit ja laskee näytteille absorbanssit. Sovitetaan pisteisiin standardisuora. Seuraavaksi analysoidaan varsinainen näyte. Laite laskee näytteelle absorbanssin ja standardisuoran yhtälön avulla sitä vastaavan konsentraation. Toimintaperiaate. Valon lähteenä käytetään deuteriumlamppua ultraviolettialueella ja wolframilamppua näkyvän valon alueella. Mittaussäteily ohjataan monokromaattorille, jossa säteilystä erotellaan haluttu aallonpituus. Tämän jälkeen säteily ohjataan näytteen läpi detektorille, jossa valo muutetaan sähköiseksi signaaliksi, joka ohjataan tietokoneelle tulosten käsittelyä varten. Taustan osuus tulee selvittää, jotta kyvetin heijastumien ja matriisin absorption vaikutukset tulokseen saadaan minimoitua. Yksisädelaitteessa näytepaikkoja on vain yksi, joten taustan arvo on mitattava ensin ja tallennettava laitteen muistiin. Taustan mittaamiseen käytetään referenssinäytettä, johon tulee kaikki paitsi näytteeseenkin, paitsi analyytti. Kaksisädelaitteessa taustaa mitataan jatkuvasti. Tämän vuoksi laitteessa on 2 näytepaikkaa. Toinen referenssinäytteelle, toinen varsinaiselle näytteelle. Valo kulkeutuu näytteeseen näytetilan seinämissä olevista ikkunoista. Säteen jakaja jakaa säteen vuorotellen referenssinäytteen ja varsinaisen näytteen läpi useita kertoja sekunnissa. Näin säteilyn intensiteetin vaihtelut saadaan jatkuvasti otettua huomioon.